Lehtisalo, Lindholm, Räsänen, Kopsa, Plinov ja Halman Tammela. Lindholm Räsänen. Jere on ainakin tuolla ja Lindholm on siinä. Siinähän oli vielä. Tässähän oli vierekkäin. Eikä kukaan puhunut toisille mitään. Hiljaako hiire? Ujoja poikia. Se on taktiikka. Onko yhtään seniori enää jäljellä? Lino. Juuri Lino. Sulla on valkoista. Voit Henkka kertoa tästä pelistä jotain, mikä avaus ja... Thank you.
Niin, eihän pyhää täällä. Mulla on kysymys.